No niin, mennään sinne messuille. Joo. Nää Caravan 2025 ja lähdetään katselemaan, että mitä auto täyttää takapenkkimatkustajan näkökulmasta. No niin, kannattaa tulla hyvin ajoin, ei ole meidän hirveä ruuhka. Tuolla olisi noin matkamessut. Ja tuolla olisi sitten Caravan. Mennään vaikka tonne. Joo, kyllä kannattaa tulla aamulla, vai mitä? Joo. Mites päin kerätäänkö vastapäivää vai myötäpäivää? Tuossa taas olisi tämmönen Knaus. Live. Ei kun mikä tää on? L-huutomerkki VE. 8 metriä 59 senttiä pitkä. Käydäänkö me kattoo? Joo. Siitä vaan. 160 tonnia maksaa. Siellä olisi niinku makuuhuone. Täällä on suihku. Siellä on suihku, okei. Vaikuttaako tilavalta? Mä voisin käydä siinä suihkussa, mutta en mä tiedä susta. Niin, harvemmin me mahun näihin. No mitäs tää takapenkki ratkaisu täällä? Täällä on tämmönen isompi tämä tila. Mä oikein tiedä miten päin siis pitää. Ilmeisesti tossa istutaan. Mut se pöytä on nyt silleen sitä jotain valoa. Ei sekään ehkä varsinaisesti ole niinku matkustamiseen. Ei. Joo, sitten sulle olisi niinku peti ehkä tuolla ylhäällä. Mä en edes huomannut, että sulla on sänky. Joo, lähdetäänkö katselemaan halvempia? Joo. Joo, kato, ei se ollut kirjoitusvirhe, kyllä se on niinku vähän niinku live. Se voisi tehdä jotain Caravanerin liveä. Toki. No niin, näkyykö mitä kiinnostavaa sitten? En mä tiedä. No, Autoja näkyy paljon. joo, mennään katsomaan vähän pienempiä. Mitäs täällä? Täällä olisi vähän reilu 100 tonnia. Tääkin on tämmönen live-aalto. Hyppää sisään ja katsotaan. Imputti. Ei mahdu tänään ihan seisomaan täällä. Täällä tää peti, niin osuu mulla pää. Täällä on aika korkealla se sänky. No mitäs täällä niin nää takamatkustustilat. Yksin siihen mahtuu tietysti ihan kivasti. Täällä on tää pöydän jalka. Osuu polveen ikävästi. Kato, aika jykevä tuo jalka. No vähän huonohan sinne istuu pidemmän päälle. Eli niinku me tänne. Niin, se varmaan voi ottaa sen sivusta sen tyynyn ehkä pois sitten. Mut ei se kyllä kahta mahu mitenkään. Ei. Varsinkin kun tuolla on toi jykevä jalka tuolla Ja alalla. täällä on, tässä voi istua sitä pöytää siirtäessä. Niin, pitäisikö se... Niin, Varmaan pitää ottaa sieltä se patja kans pois. Se istuintyyny ja toi selkänoja, että mikä ne laittaa sitten. Mennään katsomaan eteenpäin. Muuten oli ihan mukava istua, sillä ei liian pehmeä eikä liian kovakaan. Eli penkki oli hyvä. Niin. Eli se oli tämmönen Knaus Platinum Selection ja Live Wave 700 Meg Platinum. Aika pitkiä nämä nimet kyllä näissä. Joo. Ei kun eteenpäin. Tää on sit samanlainen. No tää on tämmönen voi ajaa B-kortilla. Eli normaali ajokortilla. Tiesitkö muuten, että opetusluvalla voisi ajaa myös asuntoautolla ajokortilla? Itse asiassa tiesin. Mutta mitä luulet, onko se hyvä idea? Ei. Meillä on se pikkuvolkkari, mikä on ehkä niinku tyyliin 3 metriä pitkä tai jotain. Sitten meillä olisi tämmönen, mikä on
7,5 metriä pitkä, niin kummalla kannattaa lähteä tänne liikenteeseen harjoittelemaan? No, ehkä sillä 3-metrisellä autolla. Niin mustakin tuntuu. Että aika jännää, että laissa on tämmöinen mahdollisuus, että kenenköhän hullu idea se olisi ollut, että asuntoautolla voisi alkaa harjoittelemaan autoilua. Jos joku on näin tehnyt, niin pistäkääpä kommenttia. Taas vähän lyhyempi. 7-metrinen auto. Tänne ei taaskaan mahu tänne näin sängyn alle. Niskat tulee kyllä pidemmän päälle. Tää on vähän kapea. Tässä mä löin mun käden tohon. Mutta tää olikin tää joku kompakti. Niin. Niin, jos se on sulle kapea, niin on se varmasti meikäläiset tosi kapea. Mites kylppäri mahtuuko sinne? Vähän ahasta. Mut kaikki kuitenkin löytyy. Okei. Eli ahdas, mutta ihan varmaan toimiva. No mites tästä tää penkki? Tässä ainakin näyttää tää istuinosa, että on aika tämmönen pitkä. Siis tämä niinku reisituki. Tää on vähän epämukava tää selkä. Se on vaan tommonen palikka. Niin. Mikäs tälle on hinta? Ja sitten se on semmonen outo pitos, mun jalat ei yllä ihan lattiaa, mut... Niin sullakaan ei ole jalattoutta ja sä käytä mikä ihan pätkä. Jos olisi joku pienempi lapsi, niin ei paljon jalat osuisi maan. Ei. Joo. Ja tää on niin kuin 4. Mun mielestä joku meidän katsoja mainitsi, että hänellä olisi tämmönen. Taas vähän alle 7 metriä. Taas vähän lyhyempi kuin meidän mökki ja tätä saa ajaa kans tommosella henkilöautokortilla. 2 sänkyä. Niin, tää on vaan 2. 4 matkustajaa, mutta 2. No käydään nyt kattoo, mitä se takapenkki vaikuttaa. Tässä näin takapenkki. Au. Nyt sitä se on vaan minä ongelma. En mä tiedä. Se on vähän pehmoisen oloinen. Se näyttää pehmeä, mutta se on vähän kova. Aha, okei. Mites pöytä, voisiko siinä laittaa läppäriä tai jotain? No, tässä on tämmönen joku suojamuovi, niin ei se liuu, mutta ehkä ilmaisesti se vähän liukuisi. Niin, sekin on hyvä, että se on sellainen pöytä, että se ei ole hirveän liukas. Ja näkyy yksi pistorasioita, on muita tarpeellisia. Onko siellä ylhäällä? Ja tossa on pistorasia tuolla nyt. Mut se on tommonen, joo, pitäis olla varmaan sinne uspitökkeli, mistä saisi pädin ja sieltä. Okei. Mitäs muuta tärkeää takapenkissä olisi? Mukava istua ja tilava pöytä, että saa kaikki virkkuuvehkeet siihen ja läppäriin ja sähköä pitää saada. Ja... Mitäs se sieltä näkee niin ulos? Onko se vähän niin kuin korkeammalla tuonne etuikkunaan nähden, että sieltä voisi jopa nähdä niin kuin ehkä maisemia eteenpäinkin? Ja... Sitten ikkunasta sinne puolelle näkee. Se on joku tämmönen verho, mitä mä en nyt oikein osaa. Verhon saa varmaan pois, joo, mutta en. Mut sitten tänne puolelle, niin täällä on sitten niinku ovi ja keittiön pikkuikkuna. Toiseen suuntaan ei kyllä näe juuri mitään. No, ei yleensä niistä muutenkaan näe toiseen suuntaan hirveästi. Niin. Tuossa on se mukava, jos näkisi. Niin. Joo. Vähän matala katto. En mä tiedä. Täällä mä mahun seisomaan tässä kattoluukun kohdalla. Niin. No kyllä mä tän nyt just hikisesti. Kun ei oo pipoa päässä, niin mahtuu olemaan. Joo. Täällä on tää tämmönen käännettävä kylppäri. Eli jos haluaa mennä suihkuun, niin sit pitää kääntää täältä tää. Oot sä tämmöstä nähnytkään? En. Ei, meillä on suihkukoppi. Mielestäni tää voisi olla ihan toimiva niinku konsepti. Vaan kompastuisin tuohon hommeliin. Niin se on vähän, että siellä on tommonen lattia ei ole niinku hirveän paljon loppupelissä. Mut kyllähän se nyt mahtuu seisomaan ja sitten on kuitenkin niinku hartioille tilaa, kun on silleen leveämpi. No, mutta mahdoiko se seisoa siellä? No kengät jalassa, että ehkä just tiukasti. Mutta vähän ahtaitahan näytösti kaikki on.
Joo. Ihan tämmönen niinku siistin oloinen ja jotenkin kumminkin tämmöstä vaaleita tää. Valon katkaisija samassa paikassa. Joo. Ja joku ton katkaisija. Joo. Sitten on tää tämmönen erillissänkyratkaisu, mistä saa tosi leveän sään. Joo, aika perusratkaisu, mutta mun mielestä ihan asiallisen olon. Joo. Mutta tässä ei ole sulle makuupaikkaa ollenkaan. Sun pitäisi jotenkin pötköttää patjalta lattialla tai... Vähän ahasta olisi ehkä. Ehkä. Eli ei tää ei nyt käy meille. Mutta ehkä me voidaan niinku sit myöhemmin katsoa tätä, kun kahdestaan reissataan. Tosi jyrkkä tää kynnys. Niin tää on aika korkea. Totta. Misköhän se onkin muuten noin? Se on niinku paksu toi välipohja. Täällä olisi kuule nyt 3 makuupaikat. Tässä on vähän erilainen tää pohjaratkaisu. Mennään katsomaan. Taas vakiovarusta 93 tonnia. Aloitetaanko me vaikka tästä istua? Täällä on varmaan tää sama jalka tässä. Niin, Hei, se on, se ei osu mun polve. se on vähän ehkä pidemmällä siellä se. Kyllä tässä voisi istua. Olisiko? Joo. Jalka ei osu tuohon pöytään tai siis polvi. Ja ihan mukava tää. Okei. Mä tykkään, että tässä on tää tämmönen sohva tässä sivussa. Mitäs tässä sitten? Tuolla on tuonne telkkarit, eli on se telkkari tuolta ylös. Sitten täällä on niinku tää tavallaan päämakkari. Tässä on tämmönen kolmionmallinen sänky, että on täältä niinku kapeampi. Haluatko mennä kattoo tuon vessan, se on tuo perällä, että mahtuuko sinne mitenkään? Ai siellä on pönttö takana ja sitten suihku tässä etualalla. Mitäs se, jos sä menet sen Ai niin, kato, lavuari on tässä. Okei, eli siinä jos toinen menee suihkuun ja toinen voi vaikka pestä hampaita. Voinko mennä? Au. Tähän mahut sinne ihan loistavasti. No, Täällä on naulakkotilaa ja kaappeja. okei. Ja kattaluukku löytyy ja siinä on toinen kuivaustanko tuossa katossa, että saa sitten niinku jotain kuivamaan. Ja sitten tässä on tämmönenkin. Mä en osaa Niin ettei käyttää sitä. pönttö kastu Niin. sitten. Joo. Okei. Tää on niinku erilainen ratkaisu, että tässä on tää lavuaari on sitten tässä niinku vessan ulkopuolella. Plus peili. Eli jos on vessaan asiaa, niin sitten toinen voi tässä vaikka kaunistaa itseään tai mitä nyt sitten tekeekin. Niin. Joo. Mikähän toi sänky? Mahtuukohan tohon niinku? Ehkä se mahtuu. Mut mitäs sitten 3. makuupaikka? Autioa mukavasti. Okei. Hyvä. No, keittiö on tämmönen vähän niinku L-mallinen. Missä se on se 3. makuupaikka? Musta tuntuu, että se niinku... Se varmaan rakennetaan jotenkin näistä. Niin. Eli olisiko se toi pöytä jotenkin laskisa tohon sit sais No, näyttää siltä, että se pöytä laskee kyllä. Mut mitä luulet, että onko se niinku kuinka pätkä ihmisille se makuupaikka? Onko se ihan vaan lasten sänky vai mahtuiskohan siihen? Ei ne varmaan itse mahtuisi, ellei se menisi niinku sivusuunnassa. Niin jos olisi koko tän, Niin. niin koko tän. Mut mä jotenkin uskon, että se on silleen. No ehkä en tiedä, mutta se joka tapauksessa kuitenkin vaatii vähän sitten niinku rakentelua aina niinku kun menee parkkiin ja lähtee. Täällä nyt sitten kun... Mennään katsoa eteenpäin. Juu. Tässä olisi kuule 5 makuupaikkaa, mutta 4 vaan istuinpaikat. Mikä juttu? No varmaan joku pari sänky, niin ehkä vähän isompi sänky. Sivuin kuin yksin. Niitä voisiko mahtua 3 niinku laskettu tonne tahaksi? Niin. Kato, täällä on niinku tämmönen koko leveä toi. Mutta on se vähän hassua, jos niinku 4 vaan voi matkustaa, niin sitten niinku mitä järkeä on 5. 7,5 metriä melkeinpä ja 110 000.
Eli siellä on se yläsänki. Täällä Siellä on sitten niinku makkari, aika korkealla on ne. täällä on ehkä vähän tilavampi suihku. Mitä sanoit? Vähän tilavampi suihku, mutta täällä on taas tommonen, että ehkä siihen voi kompastua. Niin. No mutta on siinä aika iso tää lattiatila Niin. joka tapauksessa. Ja sitten kun laittaa suihkun kiinni, niin sitten tässä on kuitenkin niinku hartioille tilaa kävellä ohi. Tässä ei kyllä ole tilaa. No joo. Mitäs vessa siellä, jos sä vilkaiset sinne? No, täällä on lavuri ja vessa. Näyttää ihan tilavalle, kun ei se suihku ole Onko siinä. tässä semmonen, että saa tämän oven tähän, niin niinku makkari jää sit sinne? Joo. Okei. Keittiö ihan kiva. Tässä varmaan nousee kans telkkari täältä penkin takaa. No mitäs takapenkki? Siinä on ainakin yltää jalat tonne lattialla. Ei voi nojaa päätä taaksepäin. Niin siinä ei ole mitään niskatukea. Erikoista. Niin. Tässä kyllä liukuisi varmaan aika paljon. Joo, ei se ainakaan mitenkään erityisen pitävää ole. No ei. Tossa on extra penkki. Niin, tuohon varmaan saa ehkä käännettyä sitten. Ei, kun siinä on ne kaksi. Siinä on kahdet vyöt, joo. Mut siinä voi istua se ajon aikana. Totta. Joo, kyllä tämmöistä on aika hyvät näkymät tuonne eteenpäin, kun on iso ikkuna. Et siitä varmaan näkee siitä takapenkiltä kiinni kyllä eteenpäin maisemia. Ja pistorasia löytyy. Okei, no niin, hyvä. Hyvä. No, jatketaanko matkaa? Ei tässä muuta, että se ei ole vain niskatukea, niin ehkä niska alkaisi sattua vähän pidemmän päälle. Se on kyllä totta. Koska mekin ottaa ne skootterin mukana. No, arvontaan osallistavaa. Mutta se on tommonen moposkootteri, sillä ei oikein voi kyydittää. Ei oikein voi. Sellaista on käytetty. 10 vuotta vanha. 11. No totta. Tuolla vaunujen keskellä jotain autoja. Vaunut ei ehkä ole ihan meillä. Ei. Sähköpaneelit katteli ja sitten Ei kerkeä vaunuja virittelemään, kun aina on kiire jo seuraavan paikkaan. Mm. Täällä on tämmönen kännä korkea takatalle. Sitten on luukku vissiin tonne sisälle ja olisikohan tässä jotkut hyllyt. Siinä on tikkaat, niin siellä on varmaan joku korkeammalla oleva sänky. Totta. Tää on joku tämmönen magis. En oo aikaisemmin tämmöiseen törmännytkään. Magis 82 XT. Yes. 91,5 tonnia. 5 sänkyä ja 5 tyyppiä mahtuu. Kato, täällä on nyt ainakin logisesti 5. Täällä on takana vessa. Sitten on sängyt tossa. Sitten istuinryhmä. Tulisikohan tosta sitten Tuot katossa tulee sänky. katosta sänky, joo. Mennään katsomaan. Joo. No, se pitää kato sängyjen välistä mennä sitten vessaan. Siihen ei saa pari sänkyä sitten mitenkään. Onko se tilavan oloinen? Ihan. Se on niinku suihkukoppi selkeästi erikseen. Joo. Oven saa kiinni. Suihkuun. Okei. No, tässä on tää luukku, mikä näkyy sieltä. Aivan. Siitä pääsee niinku kattoo sitä ylähyllyn tavaroita. Siellä on sitten laatikostoja ja... tossa kun sänkyyn asioissa. Vaikuttaisin mä osun mun polvi osuu tohon. Ei. Au. Vähän turhan pehmeä. Tai tää uppoo. Sitten se on aika iso se jalka siellä. Joo. Siihen tulee varmaan yksi peti vielä. Joko sieltä käyttöön tai täältä.
Tämä taisi olla Fordi alustainen. Magis. Sitten täällä on tämmönen, mikäs Eliotti tää nyt on? Eliot 79M. Hetkinen, onks tässä niinku... Tässä on vähän samantyyppinen kuin meidän nykyisessä, että on peti tässä ja sitten sen alla on tavaratila. Näyttää tilavalle. Niin, mutta siinä pitäisi nukkua myös ja sitten tavarat tulisi ehkä tonne alle. Mut joo, peti on. Tässä siellä on toinenkin sänky tässä päällä, kun sieltä löytyy ikkunakin tolleen. Niin, tuossa kerrossänky vähän niin kuin meilläkin. Niin. No, käydään kuikulle sisältä. 8 nukkuun paikkaa. 8. Ja silti niin kuin 3500 kiloa. Ja 6 henkeä pitäisi mahtua. Tehän tuo on tehty. Täällä on sänky. Joo. Sitten tässä tulee varmaan... Siellä on toinen kapoisempi sänky tuolla. Joo, tähän oli tämmönen... Tässä tulisi varmaan sänky. Tuolla on 2 sänkyä, mutta on pari sänkyä. Kato, joo, leveät sängyt siellä. Mitäs toi vessa? Tää on vähän niinku samantyylinen kuin meidän auto, mutta tässä on niinku enemmän Aika pituutta. perusvessa. Täällä on suihku. Joo. Suihku löytyy ja... Joo. Ei hassumpi. Ei. Aika kiva tämmönen keittiö. Ainakin jos tilaa nukkuu, vaikka nukkuisi yksinkin. Et... No kyllä varmaan. Mites toi istuu? Näyttää aika matalalle. Vähän uppoo vähän pehmeä, mutta ihan mukava. Ei taaskaan sitä niskatukea, mutta... Kyllä tässä voisi istua. Tässä on 2 penkkiäkin. Joo, siinä on niinku vastakkain. Sitten on tasainen tää lattia. Tuolla on toinen kynnys, mutta muuten tää on niinku tasasta. Häijyt siniset valot siellä, mutta kuitenkin. Istussa on kaappeja. Tosi vähän isompi. Niin vaatekaappi on niinku tässä. Siellä on sitten patio, ja niistä varmaan rakennellaan joku sänky sit siihen. Niin. Joo, ja toi on tämmönen vähän pienempi. Ei hassumpi. Ei. 82 tonnia alkaen. Kuinka pitkä tää on? 7 metriä. Tää on mukaan sama mittainen kuin meidän nykyinen auto. Mutta jotenkin tilava. Ehkä se on leveämpi. Tämähän on leveä. Jaa. Ei oo kerrottu. Tai en mä ainakaan näe. Tavaratilaa toki sitten ei paljon jää, sit noin sängyt on noin. No, mennään katselemaan. Niin, siellä on toi alkovi sitten. Transittialustain. No, oliko hyvä? No, joo. Jos olisi niinku hirveästi nukkuja, niin sittenhän taas tosi jees. Niin. Näytti mukaville sängyt, että... Kivasti pedattu. Tuossa olisi toinenkin magis. Siellä on iso takatalli näkyy heti. No niin, sitten olisi Magis 85 XT. 7 metriä pitkä ja... Taas tää matala katto. Täällä on niinku vähän perinteisempi sänkyratkaisu takana. Vessa on siis sivussa. Jättää vähän ahtaalle. Ahaa. Siellä on suihkut ja muut samassa. Toi takapenkki näyttää aika pehmoselle ja sitten siellä on taas tommonen iso jalka tuolla. Se on taas se sama. Se on varmaan aika sama. Et osuu kyllä ikävästi jalka tähän. No. Vähän hankala, jos pidemmän päälle istuu. Joo. Siellä on kato pistoraa, siellä on heti tyrkyllä tuolla. Ja niskatuki puuttuu. Eikä ole niskatukeakaan. Joo.
jatketaan matkaa. Tehdään niin. Tää olisi ollut automaattivaihteinen Ford. Ne on tämmöisiä täysintegroituja, missä ei niinku enää näy se alkuperäinen auto. Nämä on vähän isompia. Ja samalla vähän kalliimpia. Joo. Ehkä me mennään katsomaan vähän semmosia meidän hintaluokkaa paremmin osuvia. Tehdään niin. Mitähän muuten toi Rapido, sehän on niinku ainakin espanjaksi, että nopea. Ne onkohan näitä erityisen nopeita? Ehkä. Tai mistähän se niinku tulee? Onko ne nopea ottaa niinku käyttöön? Niin. Nyt olisi retkeilyautoja. Tuolla lukee joku uutuus, mikä on jono. Mennään katsoa sitä. Erikoismalli Platinum Selection. Vaikka sehän menee niin koko seinään kumminkin. Olisi tämmönen 6 metrin retkeilyauto. Täällä olisi pari sänky. Joo, ei siinä varmaan enempää mahukkaan nukkumaan kuin 2. Juu. Mä mahun tää seisomaan taas kattonuukun kohdalla. Joo. No mites tässä takapenkki? Sopisiko tää semmoseen niinku päivämatkailuretkeilytyyppiseen hommaan, kun tää on niinku retkeilyauto? Vähän kova. Mut joskus kovakin voi olla ihan niinku, että jos se on hyvin vaan muotoiltu. Niin. No se ihan mukava. Paitsi että tää ei varmaan Katos, voi toi olla... nousee toi sänky tuolla ylös. Tää ei varmaan voi olla ajon aikana pois tästä, niin tässä on vähän tilaa, jos istuu. Kun tää vedetään. Kato se lisäpätkä. Ehkä sen voi purkaa pois siitä, koska ei se oikein tänne muutenkaan mahu. No ei. Joo. Mut makuupaikkaahan tässä ei taida sulle olla. No, ei taida olla. Eli tää sopisi vaan semmoseen niinku siirtymiseen ja päiväretkiin. Niin. Mut siinähän ei oo sit taas oikein mitään järkeä. Siinä on kyllä niskatuet muuten, huomasitko? Niin on. Huomasin. Joo. Eli auto oli Boxlife 600 ME Platinum Selection. Mikähän löytyy niinku päivän pisin tämmönen nimi? En kuule tiiä. No. Mietin just, että kaikki on vaan tosi pitkiä. No niin on. Vaikea muistaa. Oho. 2+1. 2+1. No mitähän se tarkoittaa? Metsä katsoa. Tää oli Rapido V68 ja 98 tonnia. Täällä on ainakin 2. Koventuspatjat. Ja sit varmaan jostain kootaan tähän. Tästä varmaan Ja sit jotenkin... se on +1, koska se ei ole kokonainen sänky. Niin, voisiko se olla niin, että pää tonne ja jalat olisi tuollaisessaan penkillä? En tiedä. Mutta tässä on toinen nahkapenkki, miten se tuntuu? Siinä vähän olisi niinku muotoiltu muka kahdelle. Mutta se yksi, mitä on katseltu, kun näitä Tää on mukava. oli sisältä ihan Miten luulet, mahtuuko se kahta? Ehkä. Pieni peppus ja... Mut mukava tää on, kyllä istuu. Okei. Onko ihan parhaimmistoa tällä hetkellä? Oh. Tässä on ainakin tuo jalka on ton kaposempi. Ja tää reunassa, eli ei jalkaan osu ja jalat yltää lattialle. Ja... Hirveän paljon pidempi ei voi olla siinä, mutta ottaa pää kiinni sinne kaapista. No, No miten sähköpistokkeet ja näkyvyys ja vähän matala tää ikkuna. kurkistella sitten. Tälleen. Jännä toinen kehys. Tossa on joku asia, mutta se ei oo piston asia. Aha, okei. En mä oikein Eli ei näe. suoraan ei oo tyrkyllä. Toskin on tommonen, mutta siihenkin tarvitsee On semmosen. vähän vaikea jos vetää tästä johtoa niin yli. Et ei oikein näe piston asioita. Okei, mutta penkki oli hyvä. Joo.
Eli tämmöistä rapidusta jotain penkkiä. Niskatuki. Niskatuki, niin, että kokonaisuus se penkki. Okei. Täällä on kyllä sellainen kattoikkuna. liukas. Voi katsella taivaalla, aurinko paistaa sieltä silmään, kun yrittää pelata tietokoneella. Joo, pöytä on liukas. Okei. No niin, ei täydellinen siis. Jos tämmönen kerrossänkyratkaisu. Tässä on Latja puuttuu. aika ohkainen. Latja ei tule vai mukana vai onko se täällä? 5 kiloa kantavuus, niin voin sanoa, että ihan meikäläinen ei vois mennä. Kyllä mä voisin siihen mennä. Sä voisit mennä kyllä, ja moni muukin, mutta mä en mahtuisi kyllä pituussuunnassakaan, että mun mielestä tää leveys ei riitä. Kuinka pitkä tää on? Tai leveä? Olisiko tää joku 1,80 m tai jotain. No mäkin mahtuisin niinku just. Joo. Mut kyllähän se pieniä ihmisiä mahtuisi vaikka niinku 2 aikuista tähän alemmaksi ja 2 lasta ehkä tohon ylemmäksi. Niin. Mutta pieniä ihmisiä. Niin. Mikäs tää oli tää meri? Tää oli joku Kyros. Kiva, että tulee uusia merkkejä. Nyt olisi kapentaa. Retkeilyauto. 4 veto olisi 4 hengelle. Aikamoinen kipuaminen. No, testaappa penkki heti kättelyssä. Tuon ainakin sen näköinen penkki, että vähän tuonne niin kuin lentokoneistuin. Tässä voisi nukkua hyvin. No, se on vissiin hyvä asia. Joo. Okei. Käsi Eli osuu takapenkki seinään. jatkoa. Käsi osuu seinään. Se on vähän kapea. Mutta se voi olla sellainen, että se jopa liikkuu tänne sivusuunnassa. Selvä. Mutta vähän tuntuu. Tuolla on sitten peti. Mikäs toi? Siellä on se on varmaan joku lämmityksen joku ohjauspaneeli. Näyttää minitelkkarilta. Se ei ole varmaan semmoinen. Ei. Joo. Tuolla on tommonen asia. Saa sähköä. Niin. Sähköasia. Okei. Ja täällähän meikäläinen mahtuu niinku liikkuu. Tää oli vaan aika kapea tää kylppäri tässä. Me viime messuilla tähän katsottiin. Niin voi olla vähän siinä ja siinä, että mahtuuko täällä Hei, edes ovi kiinni niinku asioimaan. tossa on vielä tämmönen USB. Okei, siellä löytyy sähköjä. Lisää. Joo, peti vaikuttaa ihan. Kyllä täällä varmaan nukuttaa, että sais. Kaapistoja on. Eli kaapessa oli paras takapenkki. Mukava. Noniin, mennään sitten. Menis just tippua täältä. 152 700 €. Kyllä sen pitää tietysti penkki ollakin hyvin. 80 tonnia alkaen pyrstneen. 3 nukkumupaikat. Se varmaan tehdään sit siitä pedistä. Nyt tää on niinku vähän turhan niinku iso. Nyt aika pitkä se, mutta se on varmaan sen takia, että siitä tehdään se peti. Ja taas vähän jalat heiluu säänteinillä. Tuolla on pistorasia. Siellä on niskatuet. Vähän Siinä on pinostus pöydässä tuo. tuonne pikku reuna, siinä voisi pysyä vaikka kamatkin ehkä paikallaan. Ehkä. Täällä on taas tää tuki. Täällä Joo, se on vähän. Mä näkään tykkää vähän hassun värin. Tämmönen moderni veikä. Mun tulee vähän mieleen sinne, että täällä olisi joku peretty tupakka ja sitten olisi jäänyt tämmönen vähän kellertävä sävy. Näitä varmaan saa eri värisenä. Ahdas vessa löytyy. Mut valosainen. Vähän lyhyeltä näyttävät sängyt, mutta Ai, aika korkealla. niin. No, mennään katsomaan. Pää osuu oveen. Jotenkin tää väri ehkä on luontaan työntävä. Oliko tää nyt niinku joku vinkki? Tässä olisi vähän ajettu Hymeri. 131 tonnia.
matala. Kuin uusi automaattivaihteinen nestekeskuslämmitys. Nahkapenkit. Sänky tulee täältä ja tuolla on 2 sänkyä. Sänky todellakin tulee täältä. Ei mahdu sitten seisomaan tässä kohdalla. Mutta onneksi tänne nyt mahtuu sit muualla. Muualla mahtuu seisomaan. Täällä on ihan kivan näköinen tää. Ei oo hirveän korkealla. Tänne on helpommin kivuta. No ihan turhan pehmeet. Turhan pehmeet. Joo. Se ei oo niskatukea. Mutta täällä on joku näppä, olisiko täällä? Tähän kuule saa niskatuet. Täällä on tästä reijät. Siihen saa niskatuet. Vähän pehmeä. Mut muuta aika mukava. Niin, sä oot sanonut, Tästä ei niinku jaksa tulla enää ylös. Liian pehmeä. mutta jaksaisiko se istua pidemmän matkaa? Niskatuolla ehkä. Mitä sä luulet tämmönen nahkapenkki, onko tää mukava? En mä tiedä, jos ei ole sortsit päällä. Totta. Ja täällä on taas tää jalkani osu siihen ikävästi, kun tuli tänne. Niin kuin tulee, mutta istuessa se ei välttämättä haittaa. Ellei just tässä. Niin, että kahdelle se voisi olla taas vähän hankala. Niin. Ja Mutta- pistokkeita ja USB. Joo, mutta aika harva se on hyvä istua kahden. Niin. Ellei ole 2 puolta. Totta. Muuten on niin olkapäät vastakkain. Niin. Joo. Joo, mä kyllä Mä en tykkäisin tiedä, pääsikö mä tästä. enää pois täältä. Täällä on tasainen tää lattia ja ihan tonne ohjaamoon asti. Ainoa se, että pitää olla meikäläisen kumarassa tässä keskellä, niin tää on vähän tylsää, mutta... Onko vähän pitkä tää? Mut Koska mä mahun seisoo tässä. Niin, näin. Mua voisi jopa vähän kiinnostella tää. Mutta on kyllä hinta vähän kova. Täällä on suihku. No, täällä on sitten iso tämmönen jääkaappi. Siitä annan kyllä plussaa. Iso pakastelokero ja iso jääkaappi. Ja erillinen suihku. Ei Ja... ihan minikokoinen suihku. Joo. Mites se vessa? Ja siinä on kanssa, että se oven, kun laittaa tänne asti, niin se jakaa niin kuin nää tilat. Sinne se meni. Ihan ok tilava. Ok tilava. Joo. Okei. Kun siellä ei ole sitä suihkua, kun se on erikseen, niin totta kai se on vähän enemmän tilaa. Niin ja pysyy No sitä ovea en kuivana. Joo. Okei. Täällä on telkkari. Joo, hyvä. Se onkin mun mielestä telkkarille parempi paikka. Et eipä sitten välttämättä täällä niin oikein mahu katsoa. Tässä on myös paikka telkkarille, mutta sängystä sitä on kiva katsella. Joo. Täällä on extra joku patjatyyny. Extra patjatyyny. Se menee varmaan tähän. Niin, siihen saa katsoa koko leveän sit siitä. Mut sit se on vaikea mennä, pitää panna kun tikkaa tähän näin. Tollehan se on kätevä tosta kiivetä. Mm. Hyvä. Mä en kyllä tiedä, miten tuo telkkari toimii, kun se on kaapin takana puoliksi. No, sen saa varmaan vedettyä sitten esiin. Ihan hyvä, mutta katto olisi ollut vähän korkeampi myös. Sisäkaan. Niin. Niin, se sänky vähän vielä. Niin. Joo, mut hymmeri on ihan jees. Hürstner XEO 680G. Hulppeat tilat. Erinomainen myös talvikäyttöön. Tässä on kyllä kieltämättä aika tilava tää oleskelutila. Tää on ihan mukava. Voisi jopa sanoa, että hulppeat. Tää on ihan mukava. Joo. Mut hetkinen. Missä täällä nukutaan? Sitten siellä tuolta saattaisi tulla sänky. Kato, kyllä sieltä tuleekin. Mut kun tuolla takana on vessa ja kylppäri ja... Kuinka monta sänkyä tässä piti olla? En tiedä, mutta meppä kattoo se kylppärästä. Mutta oliko hyvä tää takapenkki? Siinä ainakin on niskatyynyjä ja Tää on keittiö. kyllä. Joo. Ei ollut huono tuo mainos, että hulppeat tilat. Ei ollut, ei.
Sängystä ei nyt kyllä oikein tiedä, se on vaan alhaalta alas laskettava sänky tuolta katosta. Varmaan tuossa penkillä voi nukkua. Joo. 4 sänkyä. Niin vuodepaikassa on 4. 3 henkilöä voi vaan matkustaa. 7 metriä pitkä. Siellä oli kyllä takana 70 2 tonnia. turvavyötä. Ne turvavöitä oli. Turvavöitä oli kyllä 2 Joo. takana. Mutta kato, se on se ongelma, että kun tää on tämmönen, että sä ajat tuolla henkilöautokortilla, niin se kantavuus ei sitten riitä. Ja se laillisesti ei saa olla kuin 3 henkeä. Mut miten ne 4? No joo, siitä tulee alas se sänky ja sitten varmaan sitä penkistä tehdään tosiaan sänky, niin saadaan 4. Niin. Ja tossa ehkä mahtuisi nukkuukin. Tossa alhaalla. Vähän Ehkä huonosti. sä, mut missäs mä? Tuolla ylhäällä. Ei kuulostanut hyvältä. Mennäs katsomaan. Tää on tämmönen Suomessa tehty kasakaara. Mitäs ne? Päästäänkö siitä? Nää ratisee. Pitää kumailla tuolla. Joo. Ja Siinä on pedit ja hei kato, mä en osu, mun pää ei osu tähän. sulla ei osu pää. Joo, mäkin mahun tässä kattoluukun kohdalla taas sit seisomaan. Ehkä 2 milliä, jos olisin pidempi, Joo. niin ei osuisikin päähän. Mitäs tää vaikuttaa? Nämä on mukavat. Mutta sen kerran näistä ei halua tulla ylös, kun ne oli pehmeitä. Tässä ei sivuovi sitten joku käyttökelpoinen, kun tässä on tää keittiöhomma tässä sivuoven kohdalla. Tämä on mukava. Huomaatko mitään muita puutteita tässä autossa? No missä se olisi niinku lisää sänkyjä ja vessa? Ei oo vessaa. Niin. Tää on tämmönen retkeilypeli. Käydään puskapissalla. Niin. Joo. Eivät tuut liukuista pöydältä muuta. Pöytä on hyvä. Niin, ja tää penkkikin on ihan mukava. Siinä on tuon ikävä reuna. Onko se hyvä vai huono? Istuuko se tässä? En. Niin, ja mä en osu siihen. Okei, no niin. Joo, eli ei ehkä meille, mutta jollekin varmasti oiva peli. Niin. Tää on vähän tämmönen huomaamattomampaa reissaamiseen. Sunlight A70. Mitä sä sanoitkaan? 6 nukkumapaikkaa. 6 vuodetta. Mitähän se on niinku mahdollista? Tää on kyllä tämmönen alkuviauto. Miten muuten toi Sunlight? Niin eikö se semmoista pesuainetta kuin Sunlight? Muuten ehkä kannattaa kysyä pesuaineista. 7,2 metriä. Tää on vähän pidempi kuin meidän auto. Au. Niin. No siinä on kato 2. Joo. Ja tuolla olisi 2. Ja siellä olisi 2. Ja tästä tulee varmaan 2. Ja sitten ehkä sitten Ehkä. hyvällä mielikuvituksella 2. Tiedätkö mikä tämmöisen isomman auton huono puoli on? No. Tälle ei todellakaan mennä mihinkään raskaaseen pikkukaupunkiin etsiä lankakauppaa. Ei ehkä. Niin. Että ei ehkä kuitenkaan hyvä idea. Niin. Kylppäri on tilalla. Tää on valtava, tuolla mennäkin tässä, jos kaikkein isoin säännö. Oletko kyllä teini meikkaamaan? Mä en meikkaa, mutta ehkä. Se on vartailla. Mut mä en tiedä, mahtuisiko se tänne seisoo. En mä kyllä varmaan mahu, kun säkään just hikiseen mahut. Ja tai tässä. Laimittua, koska se on siinä alapuolella. Niin on. Ja Melkein Tässä olisi 6. kuule paremmin, alle 6 metriä pitkään taas paremmin se kaupunkishoppailumeninki 3 vuoteen. Onkohan se 1 vuoden on varmaan sitten tohon. Se ei ehkä ole sulle soveltuva. Ei. Joo. Se onhan vähän kompromissi. Kato,
kato, jos suihku ei ole riittävän tilava, niin sit voi laittaa tämmösen suihkukube. Suihkuteltta. Näyttää vähän avokadolta. Mut kävisitkö suihkussa tommosissa? En. Okei. Eli matka jatkuu. Ja vähän lyhyt. No ei se oo hirveesti sua pidempi. Vessaa käytetään kyllä ihan normaalisti. Mitä sä tykkäät tämmöisestä? Tai kun on erillinen kuitenkin vessakin laitettu takapuolelle, teilläkin molemmin puolille. Neljä sänkyä ja alle 6 metriä. Joo. Käydään kattoo. Mä en tiedä malleja muista, tää on 150, muistaakseni 250 on myös katsottiin. Tää on vissiin vähän pienempi. 3500 kiloa. Siellä on joku. Siellä on tämmönen alaslaskettava sänky. Niin tässä on tämmönen iso. Keittiö. Voiko se Vähän on matala. Niin, ne pitää kääntää jotenkin sitten kun ajaa, niin pitää olla nassu menosuuntaan. Sitten varmaan jotenkin pitää askarella. Vähän kova. Sieltä. Et sit näkis niinku tonne päin. Tää on kyllä niinku ihan... Niin, tässä on. No, ei siitä. Aika jännän väriset tosiaan nämä kaapit. Missä on hieno väriset? Okei. Mutta tää on kyllä tosi matala tässä, kun on tää sänky. Se toimii tässä ovella. Mitä sanot tästä ulkonäöstä? En tiedä. Tää on vähän tämmönen räväkämmän värinen ehkä kuin moni muu. Niin. Ainakaan mustaa hirveän paljon monessa on. Mulla tulee näistä vielä sellaiset hevosautot. Vielä samanlainen tää niinku tää korimalli. Kaksi sänkyä. Hymeri MLT 570 crossover. Mennään kattoo. Tämmöstä mä oon vähän fiilistellyt noista Vähän korkea. muiden videoista ja esitteistä sun muista. Aika korkealla on ne sängyt. Joo. Mutta tässä ei oo sulle makupaikkaa, että sä et pääsis näille reissuille mukaan. En. Et. Eli tää ei ehkä oo sun suosikki. Ei. Mut ehkä tästä saisi jonkun mallin, että sit vois jotenkin patjoja siirrellä ja askarella silleen, että Tää on ihan mukava. pää siihen ja jalat tonne kuskin penkille. Ja... Jalka osuu. Onko siellä keskellä se tolppa? Joo. Ei tää muuten niin huono. Tuolla on vähän sähköä. Sähköäkin löytyy ja penkki on mukava ja pöytä on. Olisiko tämmönen Challenger-haastaja? Ehkä. Mennään kattoo. Tää on ainakin 5 sänkyä. 7,2 metriä pitkä. Saa aina katsoa tämmösiä hirveän isoja autoja kyllä. Täällä olisi pari sänkyä. Joo. Siellä on niinku tommonen Tikkaat. saarekevuode. Täällä Onko se nouseva, että jos nostaa korkealle, niin se tarvii No tikkaa? toinen on ainakin laskeva. Ai katos joo, no Ja siihen täällä tarvii on ne tikkaat. tikkaat. Totta. Mä mahun seisoo tässä välitilassa. Mut sitten tuohon sängyn allehan mä en sitten niinku mahun. Joo. Tää on niinku kiva tää oleskeluryhmä, että tässä on nää penkit tälleen sivuilla. Tykkään kyllä. Mut ongelma on sit se, että kun matkustaa, niin sit se pitää jotenkin kääntää. Tää on mukava. Mut siinä matkataan, niin sitten tietysti pitää olla taas tonne päin. Niin se jotenkin niinku käännellään sitten ne tyynyt ja pannaankohan jalat sitten sinne johonkin laatikkoon vai? Itse asiassa toi on varmaan helpoin tolla puolella. Niin. Siinä ei välttämättä se pöytä ei niin. Tuolta nousee selkänoja Joo. ja sitten varmaan laitetaan ehkä toi tyyny siihen ja
Mut sitten Tää keittiö nousee. siis saa jatko. Ei pysy. Tai mä en osaa käyttää sitä. No, ehkä mä nyt sitä. Hei, hei, hei. Noin. Sitten tää pöytähän on kiva niin kuin tästä tälleen paikallaan, kun se on näin päin, mutta mahtaakohan se kääntyä silleen, että siinä voisi sitten vaikka sitten virkata matkan aikana. Se on aika paksu. Siinä on 2 levyä. Niin, kyllä, mutta ehkä sen saa siitä käännettyä. Joo. Miksi se kääntyy kokonaan ympäri? Ei käänny, se ei käänny tän enempää. Tässä on sen maksimikääntö. No sitä voi jotenkin muuten päästä pyöritellä. Ehkä mä aloittaa sitä takas. Joo, mutta tässä pienemmissä autoissa on nyt kyllä se ongelma, että täällä on vaikea sit mennä Tää sinne liikkuu tää. shoppailureissuille. Tää liikkuu tää pöytätaso. Joo, se on semmonen jalka, että voi pyöritellä miten vaan siinä. Kyllä se varmaan saa niinku No virkkausasentoonkin. sun mä jätin sitten jumiin tänne. En päässyt tässä enää pois. No niin, heippa, mä lähdin Hei. ottaa matkaa. Mä en tosissani päästä pois. No niin, se oli Challenger 328 Graphite Ultimate. Ei ollut päivän pisin nimi, mutta ei paljon puutukaan. Sitten olisi Hymer Free S600 Blue Evolution. Ja tolleen voi päivittää vuosilukua, että suttaa toinen kirjoittaa viereen uudemman. Yes. No, on tää ainakin nimensä mukaan sininen. Onko tää mitään erikoista sun mielestä? Siis tuo taitaa olla sänky. Joo. Myös kattoo. Se olisi ehkä semmonen niinku sun paikka. Koska mä en luule, että mä en varmaan sinne taipuisi. Onko? Siellä olisi semmonen teltta. Varmaan isompi kuin mun sänky kotona. Luultavasti. Tai aika Tää voi nukkua niinku katolla. Joo. Joo. Muutenhan tää on vähän tänne ahtaanoluinen auto. Ja nyt Taisi olla lyhkänä. pois. Au. Peili löytyy keskeltä keittiötä. Tää on aika ahdas. Ja mä en usko, että mä ehkä en mahdu noin päin nukkumaan. Mäkään mahtuis varmaan nukkua tässä. Mun pitäisi tykkää tuosta kattotelttasängystä. Mielenkiintoinen ratkaisu. Ihan hyvä. Toimiva. Sä kannatat tämmöstä kattotelttahommelia. Kun hän ei tuule hirveästi. Totta, eikä ehkä talvelta tarkemmin. Niin. Mutta ei me nyt ole talvimatkailtu kyllä, että Ei. jos on kokemuksia näistä kattotelttajutuista ja varsinkin, että miten niistä niinku kolemassa kelissä pärjää, niin laittakahan kommenttia. Ja onko siinä jotain semmosia niinku, että kestääkö ne kuinka käyttöä muuten, niin käyttökokemukset kiinnostaa. Että eli selvästi kannattaa kattotelttaratkaisuita. Juu. Hymer B-klasse MCI 600 White Line. Tää on ainakin valkoinen, kun tää oli tämmönen White Line. Pääseekö sä tänne? Siinä oli sähkörappunen, mä osasin laskea sen alas. Niin. Kato, Se mä on. en oo se. Au. Eli vähän matalaa. No ei se kuulu seistökkään siinä korokkeella. Että. Tässä on tämmönen taso, että se varmaan saa tohon. Niin saa sen koko levyiseksi. Tää olisi kans tämmöstä, onkohan tää jotain nappanahkaa mitä lie. Siinä on sitten tommonen yläsänky, minkä voi laskea. Ainakin jos tilava sänky. Aivan mukava. Täällä on taas toi pöydän jalka täällä keskellä. No mut siinä voi varmaan vähän hakea sitä paikkaakin. Mut sehän on se vähän kyllä keskellä siellä tommonen neliskanttinen jalka vielä. Meikälään kyllä kopauttais polven varmaan siihen. No. Mun polvi ei ihan yllä siihen kunnolla, että mä olisin kolauttaisi. Okay. Mitäs sanot näköalat täältä eteenpäin, niin aika hyvin kyllä iso ikkuna ja Ja tossakin on ikkuna. niin on syvä katsella maisemia.
Pöytä näyttää semmoista, että ei ole hirveän liukas. USB-pistokkeita näkyy tuolla seinässä. Joo. Hymmereistä selvästi niinku on sun mieleen. Täällä on näitä lattialokeroita, mihinkä voisi tiempata kaiken näköistä. Jaa, tämä onkin jo myyty. Oo. Joo, ei se oo sit meidän auto. No ei. Vähän mua kyllä jännittää näissä nää ikkunat, kun on iso ikkuna, että pitää ainakin muistaa toi lasivakuutus hoitaa, että tuo kun kivi tai joku nasta napsahtaa, niin saattaa olla kallis homma. Joo. Me katsoo tämmöstä Affinityä, tämmöstä mä laitin kanssa katsoltu. Se on ongelma. Ei täällä mahdu istua kuin vaan ees. Ei joku kahdelle paikat. Niin. Totta. Mut kato, tää olikin tämmönen niinku Man-duo, 2 miehen auto. Vai mitä se mahtais tarkoittaa? No, jotain semmoista varmaan. Myös aika hintava, 125 tonnia. Ja löin pääni. No taas nyt Affinity 3, eli taas niinku 3. Olisiko tää niinku just sit niinku meidän auto? Ehkä. Tää ehkä mennä kattoo. No mahtuukohan tässä nukkuu? Se olisi niinku varmaan sun sänky. Mahtuisit sä pötköttelee siihen? Mä varmaan voi ottaa mun kenkiä tuolla. No varovasti. Jos ne edes mahtuu sinne. Niin. Paljon sä olitkaan pitkä? Mun pää. Joku 175 senttiä. Niin. No Jalat osuu tonne ja pää osuu tänne. Niin. Eli ei tää nyt oikeesti olisi 3 hengen. Ehkä 2+1. No kato, 1-2 henkeä. Tää on tämmösen sinkkuihmisen auto. Joo. Niin ihan tämmönen perus näyttäisi olevan, mutta ei ainakaan hirveän optimistisesti ole ajateltu. Täällä on sängyt tuolla takana. Joo, ei oo tää meille sit. Mennääs kattoo vierin. No nää on kaikki 1-2. Käydään sun kattoo miltä näyttää. 142 tonnia, niin luulisin tänne nyt mahtuvan niin useampikin. Ainakin tilava tää oleskeluryhmä. Tää on tämmönen... Siellä on taas tämmönen, onks tää nyt ranskalainen vuode vai mikähän tää olikaan nimeltään. Et siellä on vessa siellä vieressä ja sitten on tää sänky tässä. Tämmönen puoliparisänke. Joo, mutta onhan tää nyt ihan kunnon kokoinen kuitenkin. Joo. Mut ei tää niinku sitten enempää oo. Eli tohon ehkä sit saa jotenkin askareltua. Tuolla on isoja autoja. Olisi tämmönen retkeilyauto, mikä on kovasti jonoa. Mennään katsomaan myös sitä. Joo. 2/3 sänkyä. Vuodepaikkaa. Joo, melkein 160 tonnia maksaa. Retkeilyauto. Siellä on vuoteinen koot. 2 metriä ja 3 senttiä 96. Mut sit se saa 159 senttisen. Et tarvitse mahtua ihan siihen. No en. Eli me voidaan ehkä unohtaa tää jo heti kättelyssä. Joo. Mutta ihan tyylikkään näköinen. Mutta 158 tonnia, niin siinä nahkapenkkiä pitää jollakin. Eli Sun Living C65 SL Citican alustalla. Siellä on niinku erillissänkyt takana. Ja minisänky keskellä. Niin, no se keskelle mahtuu sit nukkumaan siihen. Joo, ei kiitos.
Mites tää spa-osasto täällä? Tämmönen pelkistetyn vaalea. Haluatko sä kattoo? Mahtuisiko siellä suihkus käymään? Ehkä, Ehkä. mutta kädet pitäisi voi pestä keittiössä. Okei. Tässä olisi niskatuet. Tää on vähän tällainen niinku lättänän näköinen tää penkki, mutta haluatko kokeilla, että onko se... Sehän voi hämätä myös, että... Joo, se Mutta ainakin se on tulee korkea tuo ja selkänoja. löin jalkani pöytään, mutta Joo, se pöydän jalka on aina vähän tästä tiellä. sähkönen. Kato, se on tämmöistä matskua, että... Mut ihan Mut siinä on ikkuna ainakin, hyvin iso ikkuna siinä sivulla. Muutenhan sinne jää vähän tolleen tietysti kulman taakse, kun siinä on toi tolppa. ihan ok. Joo, Mä kyllä ehkä ei monta tuntia putkeen välttämättä. okei. 70 tonnia. Tää on yksi halvempia, mitä on tänään katsottu. Siihen nähden. Niin. Ei huono. Joo. Tässä on jännä, että se on kynnys niin kuin tässä kohtaa. Mutta missä se kolmas sänky on? No se on varmaan tulee sit siitä joku tosi minimaalinen. Eli et sä kyllä siihen mahdu nukkumaan. Joo. Nyt on Sunlight V66. Se on Adventure erikoisvarusteet. Tää on tämmönen seikkailumalli. Mitäs ikinä tarkoittaakaan? Tässä on soivina 3 makuupaikassa. 664 pitkä. Mites niin tässä on varmaan nyt sitten siihen se sänky kanssa. Mites takapenkki? Osuuko se jalat tonne kynnykseen? Se on vähän hassusti tuonne Ei ne yleensä lattiakaan kunnolla. Ei ole lattiakaan. Okei. Taas tänne 2. Kyllä hyvä, tuolla on tuonne erillisvuoden ja... No taas lyhyempi kuin meidän nykyinen. Mitäs tää kylppäri täällä? Tää on aika tämmönen... Täällä on tää käännettävä. Käännetään toi peili ja lavuari tosta, niin tulee suihku. Joo. Mutta mä vähän epäilen, että se petihomma siihen niin ei ole kyllä ehkä ihan yhteen sopiva. No en taida kyllä mahtua. Joo. Mut muuten ehkä tää on ihan asiallinen. Tää olisi vähän kompaktimpi kuin se meidän mökki. 2 hiutalla. Joo, ja silleen nyt, mitä nyt muuten hintataso on, kyllähän iso kasa rahaa on tuokin, mutta huomattavasti edullisempi mitä on katsottu muita. Sen yhden retkelautohinnalla saa 2 tämmöstä. RB Modern Comfort. Siinä olisi sänky. Ja siis on sänky. Ja takana olisi sänky. Ja takana olisi ihan makkari. No mitäs penkki? Siellä on tommonen neliskanttinen jalka, älä lyö siihen polvea. En mahu tänne. No se pöytä on taas sinne käännettävää. Siinä on varmaan joku vipu, mistä pitää vapauttaa. Siinä on ehkä joku systeemi. No mut miten se tuntuu muuten? No siis... Ihan hyvä tää muuten on, mutta vähän ahas, kun en saa tätä pöytää. No niin. Okay. No niin. Siis Se on 191 tonnia, että tää ei nyt on meille. Pois täältä. Sä yrität sit ostaa sen. No mut ei se auta sit näytös pois täältä. Toista täydellisesti varusteltu. Tarjouksessa. Löytyy vaikka mitä. Tutun näköinen.
Oli vuokralla tämmönen. Vähän eri värinen sisusta. Ei oo kyllä ihan samanlainen. Erilainen itse asiassa takatila, mutta muuten tää oli tää niin mitään. Jaha, peti taivaalla. Ei tarvitse katsoa. Pehmeä. Onks hyvä? On niskatuki. Ihan ok. No. Tässä olisi tämmönen Adria Compact DL. Tässä näyttäisi, että tässä olisi niinku 3 ainakin. Eli tuossa tulisi jotenkin tulee poikittain toi sänky. Siinä on toi pöytä. Ja siinä on penkit molemmilla puolella. Niin, kuinkahan pitkä toi mahtaisi olla toi sänky? Mutta taas sit selvästi on niinku 3 hengen auto. No kuinka leveä tää auto on? Siinä ei ole kerrottu mitään mittoja, siinä on vaan lisävarusteiden hinnat. Eli 90 tonnia maksaa autosta, kun pannaan lisävarusteet saadaankin 102 tonnia. No mennään kattoo. Tähän pitää säätää jotenkin istuinpaikka. Joo, eli pitää laskea toi pöytä ja sit En se mä pitää... kyllä tähän mahtuis nukkumaan. No en mä... No siinä ja siinä. Kato, kun sit nää lähtee nää tyynyt tästä pois. Kiitos suorassa niin mentiin. Pitää ehkä tutkia sitä esitteestä. Ehkä tää on just 180 senttiä. Niin se voi olla just. Tyynyjä. Just. Mut se on ne pieni noin muutoshommasta aina niin kun menee parkkiin, että kääntää penkkiä. Ja... Mutta niskatyyny selvästi on, että siitä saa hyvän istuimen siihen ikkunan viereen. Sitten täällä olisi erillissänkyratkaisu. Täällä on aika pieni kylppäri. Ja sitten täällä on näköjään täällä on tää kääntyvä kylppäriratkaisu. Siellä on pyöräkotelo tietysti tuolla. Ehkä liukkaan oloinen, kun on ihan tommonen tasainen, mutta ehkä siinä jalka pitää. Jos ei oo kenkiä, niin ei ainakaan kengän pohjalla. Joo, mutta tää olikin joku kompakti. Onkohan tää sitten niinku vähän lyhyempi, vai mitenhän tää nyt on sitten kompakti? Tässä on kuitenkin ihan kiva tää keittiö ja oleskelutila on vähän lyhyempi, ehkä siitä se tulee se. Joo, no niin, mennään. Nyt se tarkoittaa Supersonic. Se on mun mielestä kuin yliäänen nopeus. Mun mielestä se on myös se hahmo. Niin onkin. Mut nimestä päätän nyt olisi ihan sikanopea auto kyseessä. Käydään kattoo. Hintaakin vaatimattomat 201 000. Vuodepaikkoja 3+2. Mikä luulet 200 tonnia, onko tää meidän auto? Vähän kallis ehkä. Ehkä vähän kallis. Tässä olisi 40 tonnia vähemmän hintaa ja 7,7 metriä. No käydään sinne vilkaisee tää. Näkin hyvälle näyttää. Täällä on sänky. Joo, alasastettava sänky. Onko tämmönen jotenkin räväkän ruskeet nämä penkit? Äiti voisi tykkää tästä väristä. Joo, No, eikä tässä lukitse niitä jotain pöydän väliin varmaan, mutta... Joo. Siinä on myös sitten tälleen päin tää oleskelutila. Eli pitää kääntää penkki sitten. Ja täällä on makkari. Makkariosasto. Tilavan näköinen suihku. Tämmönen saarekevuode. Tykkään kyllä siitä. Ja tilava WC. Joo, ja siitä sais sulle sängyn sit kun laskis ton alas. Niin. Onhan tää niinku paljon nopeampi tommonen, mikä lasketaan alas, kun että alkaa niinku vääntelemään näitä. Pöytiä, mitkä loppuu siihen, että täältä ei pääse enää pois. Niin. Tässä on ehkä vähän hassu tämmönen reuna. Mut siihen on terävä. No sekin on totta. Et Täällä olisi jos- uuni. Hiilahtaa silleen auto, niin se ei oo... Joo.
Kyllä tällä kelpaa ajella. Tasainen lattia. Ja... Otetaanko tää? Joo. Sauna niin kuin minimit. Odotetaan nyt kuitenkin vielä hetki. Yhdistymeri Limited. T660. Mites niitä vuodepaikkojen 2, mutta sit siinä suluissa 5? Tuolla on takavuode 2 metriä kertaa 134, nostovuode 2 kertaa 126. Eli täällä on tää tämmönen, se on ranskalainen vuode, tommonen kolmio. Tuleeko susta penkistä? Sitten tosta varmaan laskeutuu, tuolta varmaan katosta. Sieltä tulee sänky. Katosta laskeutuu sänky. 111 tonnia ja hilut päälle. Penkeissä on glitteriä. Matala takatalli. Mikähän tää TV? Tästä saa telkkarille sähköön ja antenni. Saa laittaa etuteltaan telkkariin. Olisiko se hyvä ratkaisu? Ehkä. Mut kun emme katsota hirveästi telkkaria. Niin. Tää on sitten hitusen pidempi. 690, niin täällä on sitten pari vuoteen. Mutta ilmeisesti tässäkin on tuollainen nostovuode tai laskuvuode, kun mä pääsin oltaan. No varmaan riippuu, että nostaako sen sinne vai laskeeko sen sieltä alas. Joo, eurolle sama hinta kuin tuossa vähän pienemmässä mallissa. Tässä on 1 sänky vähemmän. Onko? On. Tässä olisi pidemmän auton samalla rahalla. Eli metrihinta on parempi. Tai halvempi. Yhdistä ei varmaan tuu sänkyyn. Tai sit tuolla ylhäällä on vaan yksittäisen henkilön Niin. sänky. Ehkä. Niin jonkin. Nostovuoden mitat on 96 senttiä leveys. Se on tämmönen kapea. Ja aika korkealla noi pedit tuolla. Joo. Siinä on kapea tommonen yksi sänky, mikä saa laskettua sitten. Eli tää olisi niinku just meille, mutta ei oikein yhtään isommalle perheelle. Niin. No mitäs tykkäsit istua siinä? Vähän glitteriset ehkä. Nyt kiiltävää. Tai Kyllä tässä istuu. Okei. Ja ilmeisesti on sähköäkin, kun on Tää pöydän tuki on vähän sen verran kaukana, että jalat ei asu siihen. No niin, ja sitten jalat yltetään maahan ja... Joo. Tässä on vaan tämmönen ikävä kynnys sitten tässä. Tulisikohan toi MacBook mukana? Varmaan tähän hintaan voisi saada. Joo. Haluatko vilkaista ton spa-osaston? Onko sekin sellainen kääntyvä? Ei. Onpas. Joo. No niin, sit ei kastukaan tossa noin. Mut sähän mahot sinne hyvin. Joo. Mikäs täällä on arvosanaksi? Ihan hyvä. Ihan Se on hyvä. hyvä arvosana. Okei, no niin. Mitäs oli Pyrsneeristä nyt niinku mietteet? Aika hyvä. Aika hyvä. Varmaan tää pidempi malli ennemmin kuin tuo lyhkäinen. Joo. Tuossa Hymer MLT 570 Experience. 138 tonnia. On telkkari tyylikkäästi tossa. Just sen kokoinen telkkari menee siihen. Sitten varmaan nousee ehkä toi niskatuki jotenkin. Tuon telkkarin eteen. Mitä siellä makuupaikkaa sulla? Ei. Tässä nukkuu tuossa lattialla ehkä patjalla. Vähän kapea. Onneksi on tasainen lattia. Ei oo mitään kynnyksiä. Mutta ehkä vähän epämiellyttävä. Joo. Joo. Ei siis meille. Ei.
Mutta tämmöisessä voisi vaikka majoittua. Sinne patja ja Miette? olisiko viihtyisä pikku yksiö? Joo. 93 tonnia. Ehkä siellä olisi joku muukin petivaihtoehto sulla. Noniin, monenlaista autoa tuli nähtyä. Löytyykö sieltä mieluisia? Joo. Mitä sä pistit erityisesti merkille? No. Takaistuinpaikat ja sängyt. Niin. Niitä löytyy. Ja tosi olennaista ollut kiva paikka istua, että pidemmän päälle ei takapuoli puudu ja sit pitäisi olla sen sänky, mikä mahtuu. Ja on se kätevää, että sen sängyn saisi sille aika nopeasti niin käyttöön sit myös. Että ei vaadi ihan hirveästi mitään jumppaa tyynyjen ja muiden kanssa. Joo. Mut nykyinen on aika hyvä myös. On. Jos tykkäsit, niin pistä jotain kommenttia ja jos sulle herää jotain ajatuksia, niin meillä kuullaan ideoita ja laita kanava tilaukseen. Se ei maksa sulle mitään, mutta siitä on meille hyötyä. Moi moi! Moi moi.